Suomeen ei oteta enempää pakolaisia? En mä tiedä. Osittain varmaan siksi, että niillä voi olla tosi vaikea sopeutua näihin meidän olosuhteisiin. No, mutta onhan nämä olosuhteet paljon paremmat kuin joku nuhjunen pakolaisleiri. Älä sano kuule. Niillä on siellä kuitenkin toisessa ja jotenkin niin kuin samassa veneessä. Sä saat sen kuulostaa jotain camping-alueelta. Että ne istuu siellä jonkun nuotio äärellä. Mun pointti on se, että ehkä me nyt ei auteta heitä poimimalla sieltä muutama yksilö tänne Pohjolaan jäätymään. Joo, mutta nehän elää niin kuin jotkut eläimet häkeissä siellä. Niin, niin. No, tää nyt voi olla vähän huono vertaus, mutta jos sä ajattelet turkiseläimiä, niiden olot, ne ei ole kovin häppöiset. Sitten tulee nämä kettutytöt, idealistit, päästään ne vapauksi tänne luontoon, niin pelastuuko ne sillä? Ei, koska ei ne eläimet sopeudu tänne meidän luontoon. Ne ei pärjää siellä. Sä siis vertaat pakolaisia turkiseläimiin? Ei. Itse sä aloit puhumaan näistä häkkieläimistä, että älä nyt viittiin. On. Mä aloin puhumaan niiden olosuhteista. Joo, niin minäkin. Siis mä vastustan turkistarhausta. No ihan varmasti vastustat, kun eihän ne pysty laittamaan notskeja siellä pystyyn. En mä puhunut mistään notskeista. Miten tää meidän pahdi voi olla näin hidas? No, älä nyt yritä vaihtaa puheenaihetta. Hei, kulta. Noniin. Okei, anteeksi. Ei sun anteeksi. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Musta se on tosi hienoa, että sä välität. Ja ehkä se mun vertaus on tuli. Ei puhuta siitä. Puhutaan jostain muusta, Jouko. Joo. Ja hei, onhan se aika hienoa, että me osataan riidellä. Kaikki ei osaa. Mm.